Usein kysyttyjä kysymyksiä, osaa en mä tiedä, että kukaan laske. Voiko sun S-nivel olla pois paikaltaan? Näistähän on aika moni niin kuin sosiaalisessa mediassakin sanonut, että ei ole mahdollista ainakaan silleen, että olisit edelleen tajuissasi. Ja ymmärrän sen pointin, mutta jos puhutaan siitä, että poissa paikaltaan tarkoittaa, että se ei ole aivan optimaalisessa asennossa, niin silloin se on mahdollista ihan niin, että asiakas ei sitä virheasentoa itse edes huomaa. Ja tämä on aika yleistä esimerkiksi kalevalaisen jäsenkorjaajan, mutta myöskin aika monen muun manuaaliterapeutin vastaanotolla. Ja se johtuu oikeastaan siitä käsiteerosta. Siinä missä kalevalainen jäsenkorjaaja huomaa semmoisia ihan pieniäkin asioita, eli S-nivel ei ole ihan kokonaan kohdallaan, ja hän sitten sanoo sen ikään kuin vähän turhankin dramaattisesti, että se on poissa paikaltaan, kun taas jotkut ymmärtää, että se poissa paikaltaan tarkoittaa sitä, että nyt on ajanut kuorma-auto suoraan kylkeen ja lonkkaluu on jo ihan eri huoneessa. Niin semmoisissa tilanteissa mä ymmärrän kyllä, että silloin potilas ei paljon hihku, vaan hän on todennäköisesti sairaalassa ja kivusta tajuttomana. Mutta S-nivel voi olla epäoptimaalisessa asennossa ja sen voi korjata.